Esittelen Makitan akkukäyttöisen viimeistelynaulaimen DBN 500. Akkukäyttöisenä viimeistelynaulain on erittäin nopea ja vaivaton ottaa käyttöön ilman letkun ja paineilmakompressorin tarvetta. Viimeistelynaulaimen isku on toteutettu sisäisen kompressorin avulla ja se mahdollistaa samankaltaisen naulaustuntuman kuin paineilmakäyttöinen naula. Tämäkin laite, niin kuin jo yli 100 muuta Makitan akkukäyttöistä ammattityökalua, toimii samalla 18 voltin akulla. Viimeistelynaulaimessa käytetään 15-50 mm pituisia nauloja, joiden halkaisija on 1,2 mm. Makasiiniin mahtuu 110 naulaa. 2 amperitunnin akku riittää noin 600 naulalle ja 3 amperitunnin akku 1000 naulalle. Naulaimessa on syvyyden säätö, kerta- ja kosketuslaukausvalinta, akun varaustilan näyttö, joka varoittaa vilkkuvalla ledillä akunvaihdon tarpeellisuuden, sekä kätevä vyöpidike ja LED-valo. Laitteen mukana toimitetaan 2 kosketussuojaa, joista toinen sijaitsee makasiinin takaosassa.